No niin, tänään ollaan otettu ensimmäinen askel helmikuussa vietettäviin Johanna Tukiaisen ja Arto Länsmanin häihin. Ja me ollaan tänään oltu täällä Kaason ja morsiusneidon kanssa kokeilemassa muun muassa häämeikkejä ja potentiaalisia hää- tai morsiusneitoasusteita. Kaaso, Julia, mitäs on päivä mennyt? Kiitos erittäin hyvin. Mä rakastan aina olla meikattavana ja tällättävänä. Ihanaa, että joku muu laittaa kerrankin meikit mun puolestaan hiukset. Mutta että tää mekko, mikä Hennalla on, niin tää olisi nyt se morsiusneitojen puku, joka tulisi olemaan niin kuin kaikilla morsiusneidoilla häissä. Kerropa, teillä on ilmeisesti nyt sit vielä on teidän pienempi sisko myös kuuluu tähän morsiusneitojen kaarteeksi, niin... Joo, eli Jasmina on tällä hetkellä Tukholmassa työelämässä, ei sen takia päässyt tänne. Ja varmasti tulee hyvissä ajoin ennen häitä, että sitten katsotaan kaikki meidän kohti kengät ja kaikki ihan viimeisen päälle. Mutta tämä oli hirveän hienoa, että järjestettiin tällainen testimeikki. Että... Oletko tyytyväinen? Olen tyytyväinen. Onko tämä nyt sitten se luukki, miltä sä tulet näyttämään häissä? About, joo, kyllä, mutta mulla tulee olemaan erilaiset hiukset. Selvä. Oliko sulle ihan itsestäänselvyys, että Johanna pyytää sua kaasoksi? Oliko se yllätys, kun hän pyysi? Ei ollut yllätys. Mulla on Johannan kanssa oltu 15 vuotta parhaita kavereita. Että... Te olette varmaan nyt sitten puhunut näistä häistä ihan pikkutytöstä lähtien. Kyllä, ollaan puhuttu näistä tähän pikkutytöstä lähtien ja Johanna on aina ollut sellainen ihminen, että hän on ihan synnynnäinen prinsessa ja mikään ei ole niin makeata kuin olla mukana järjestämässä Johannan prinsessahäitä. Mites Henna, tuliko sulle yllätyksenä, että Johanna pyysi sua morsiusneidoksi? Julia puhui niin koskettavasti. Joo, siis jotenkin mä sillain niin kuin kyllä yllätyin siitä, että vaikka mä tiedän, että Johanna on aina pystynyt luottamaan muhun ja mä en ole ollut niin kuin sitä kohtaa millään tavalla niin kuin ilkeä enkä ole tuominut sitä missään vaiheessa, vaan on aina pysynyt niin kuin sen rinnalla, kun mä tunnen henkilön, näinköhän mä jonkun unen tai jonkun, että näin tapahtuisi, mutta en mä sitä sitten sen kummemmin ajatellut. Ja sitten tosiaan, kun ne oli aikaisemmin jo peruttu ja näin, niin sitten mä olin vähän silleen niin kuin skeptinen sen suhteen, että mitä tulee tapahtumaan. Sitten tuli pyyntö ja mä olin silleen, että no eihän tosta voi kieltäytyä. Että. Kuinka pitkään te olette ollut ystäviä Johanna kanssa? Mä yritin tuossa muistella äsken, mutta mä en silleen muista, kun musta tuntuu jotenkin, että mä olisin aina tuntenut se. Joku varmaan pari vuotta. Oletko koskaan aikaisemmin ollut kenenkään morsiusneitona? Oman siskon häissä olen ollut. Eli tämä on tavallaan tuttua homma? Joo. Mites nyt sitten, jos mietit omia häitä, jotka oli sitten taas aivan erilaiset, niin luulet sä, että tässä on mitään samantyyppisiä yhtymäkohtia? Ei minkäänlaista, paitsi että tämäkin on julkista. Aivan. No mitäs Kaaso, Julia, sä järjestät polttarit, koska ne pidetään? No ne pidetään ihan, sanotaan, kaksi viikkoa tästä päivästä eteenpäin. Onko polttarisuunnitelmat jo tehty? Sanotaan, että ne on auki vielä. Että mä haluaisin järjestää niin mahdollisimman hurjat polttarit, kun vaan on mahdollista. Mutta et sanotaan, että aikaväli on semmoinen, että mä haluaisin sinne esiintymään maailman huippuartisteja ja sun muita. Ja sanotaan näin ihan rehellisesti, että aika ja budjetti ei riitä siihen. Mutta mä oon varma, että Johanna tulee olemaan iloinen. Pystytkö jotain ihan pikku detaljia paljastamaan, mitä täytyy tehdä? No sanotaanko näin, että porekylpy, vaahtokylpy, champagnejaa. Miestrippareita. No totta kai. Siis, mutta kun tämä on just juttu, että se on jotenkin niin basic, että joo, miestrippareita, että mä haluaisin niin oikeasti repästä. Mutta että sanotaan, että tämä on työn alla. Mulla on hyvä idea tähän näin, kun Johanna sanoi, että erotiikka on sille semmoinen tosi tärkeä juttu. Ja tälleen niin tämmöinen seksiesittelijä voisi tulla, niin kuin kuka näyttelee niitä leluja ja jotain, niin se voisi olla villinä sitten. No niin, no kuinka monta päivää nämä pirsket kestää?
Sanotaan, että kestää 1-2 päivää. Ajattis te olla Helsingissä vai onko tiedossa jotain matkailua? Helsingissä. Yksityislentokone. No mitkäs muuten nyt odotukset näiltä itse häiltä? No siis ihan, en halua asettaa paineita Johannalle, mutta kovat on odotukset. Ja edelleen en voi mitään muuta kuin toistaa itseäni, että upeeta olla mukana tässä ja mä toivon, että kaikki menee mahdollisimman hyvin ja että saadaan prinsessahäät. Mitäs Henna? Mä oon aina silleen tosi niin kuin semmoinen, mä haluan nähdä sen hääpäivän, mä haluan olla siellä kirkossa ja sit mä niin kuin huudan hurraa. Kannat katsoa. Hehe. Selvä, kiva. Kiitos teille.